Huomenta ja ihanaa ensimmäistä adventtisunnuntaita. Niin kuin huomasit, että mä sytytin kynttilän. Nuppu ei mene nyt siihen. Mä annan sulle kohta helppoa. Ja nyt me avataan kalenteri. Nupun kalenteri. Otetaan tuota sun kalenteri. Avataan se. Elikkä missä täällä on kolmonen? Mulla olisi pitänyt etsiä se niin kuin valmiiksi. Tuolta löytyy kolmonen. Ei, ehkä mä teen silleen, ettei toi pala, tää kalenteri, mitään näin, siirretään. Tuolta avataan. Katsotaan, miten onnistuu. Eikö se nyt lähde silleen kivasti? Ai se menee tolla. Nää on vähän hassusti päivä, nää menee vähän täällä aukeaa. Asiat tulee taas fisuja. Missähän ne sakset on? Tuolla on sakset. Taas tulee tällaisia fisuja. Nuppu. Tuu. Taas tulee tämmösiä fisuja. Nuppu on vähän liian innoissaan näistä, kun se haistaa nää varmaan nää herkut. No niin, ystävä. Loppus. Loppus. Sitten huomenna uudestaan. Sitten katsotaan täältä. Mikäslainen tee tänään tulee? Forest fruit. Okei, koska mä otin äsken lääkkeen ja mä en saa syödä puoleen tuntiin mitään, niin mä ajattelin, että sillä aikaa mä paketoin tän nupun lahjan. Mä en ole löytänyt mitään teippiä, on mulla varmaan jossain jotain teippiä, mutta mä en jaksa etsiä, eli mä olin tarroilla tän paketinkin. Kansainen niin väliä, millä sen laittaakin. Rakkaudella tehty. Tai rakkaudella paketoitu, sanotaan näin. Eihän mä oon tehnyt tätä lahjaa. Mä omasta mielestäni osaan paketoida ihan okosti. Tää nyt ei oo ehkä ihan mitään lahjapaperia. Tätä on siis joululahjapaperia, mutta en mä tiedä, onko se niin väliä. Mikä se nyt oikeesti väliä on? Sitten pistetään tässä tämmönen kuusi. Ehkä semmonen B-luokan paketoija. Eiks toi hieno? Toivottavasti nyt pysyy tässä. Pitää vaan laittaa jonnekin piiloon, ettei toi yksi. Mut eiks on kivaa, ihanat lahjapaperit? Ja toi ihana lahjapaperi. Se on rakkaudella paketoitu. Rakkaalle kissalle. Jep. Sit siihen kirjoitetaan, että nuppu. Niin. Ihan sama. Te, jotka ymmärrätte, niin mä rakastan teitä. Helluäiti. Mami.
No niin, siinä. Supulle. Tää on sun lahja. Tää vaan laittaa se tonne piiloon, kun se rupee sillä leikkiin. Joo. Ei mitään. Se on liikaa tavaraa. Mut joo, eikö se ole vähän kiva? Tää on kiva tommoset tarrat tossa mä löpärän. Kyllä mä uskon, että se pysyy, kun mä laitan sen tonne jonnekin piiloon. Ei mulla vielä sitä. Kun mä eilen ostin sen mä ostin niinku kanaa. Ja sit mä ostin sen Italian paran, mut sit mä muistin, että ai niin, mulla on täällä kanarisottoa vielä jäljellä. Eli mä voin käyttää nyt tämän. Niin siellä paistuu nyt sitten kanaa. Okei, okay, lunch time. Kello on vähän yli yksi. Mun mielestä tää on ihana. Tää on niin kaunis. Nättiin, pitää usikkaa tää uusi kynttiä. Mut joo, mä oon täällä tanssinut ja kuunnellut, kuunnellut joululauluja ja laulannut ja kaikkea. Nyt tuntuu, että ääni toimii paremmin. Kyllä se tästä. Mulla on siis kuohujuomaa tuolla vielä. Mä ajattelin, että mä voisin säästää sitä sinne itsenäisyyspäivään asti. Ja mulla on muuta. Aika on tärkeä tieto. Tämä joulukalenteri on ihan paras. Se on ihan paras joulukalenteri. Ihan paras. Okei, mä tulin vähän ulos käveleen, kun täällä on niin kaunis ilma. Täällä on ihan tämmönen pirtsakka pakkanen. Mä nautin tällaisesta, kun jalkojen alla narskuu ja on tämmönen aurinkoinen sää. Ja, tai no, aurinko kyllä laskee kohta. Mä nautin tällaisesta. Lähin nyt vähän käppäilemään. Kattokaa oikeesti, siis mä en tiedä näkyykö se siihen, mutta siis niinku, musta tää näyttää aivan ihanalta. Se on niin, niin kauniin näköistä. Nyt tuolla on enemmän valoa, kun siellä on yksi adventtikynttilä palaa. Mä rakastan mun olohuonetta. Ensi viikolla mä alan keskittyä sitten tuohon keittiön ja eteiseen. Niin näette sitten, kun ne valmistuu. Okei, tänään on käyty pihalla. Sitten mä oon pessyt pyykkiä. Tuossa on vähän pyykkiä pestynä. Jihaa, jee! Yllätytkö, että on pinkkiä? Joo, tää oli sitten tässä tää video. Ei mulla oikeastaan mitään muuta sitten tässä ollut tälle päivälle. Toivottavasti teillä on ollut kiva päivä. Mulla on ollut kiva päivä. Oli ihana käydä tuolla pihalla ennen kuin tuli pimeetä. Ja on pessyt pyykkiä ja ollut ulkona ja syönyt ja ottanut pennosti. Eli ihan kiva sunnuntaipäivä mulla. Ei mulla muuta. Ensi viikon keskiviikko on itse asiassa itsenäisyyspäivä. Niin sit vähän senkin takia haluan eteistä ja keittiöäkin sitten ruveta vähän laittamaan kivan näköiseksi. Niin näette ne sitten ensi viikolla. Toi eteinen on kyllä vielä vähän kesken, siis silleen niin kun tarkoitan niin kun, teistä yksi, mä en muista, joku teistä oli laittanut, koska mä näytän videon, että tää mun, että mä oon saanut, sisustettua
tämän, että koska se video tulee, että se tulee sitten varmaankin, mä luulisin, että ensi vuoden puolella, että mä saan sitten kaikkia asioita, koska mun pitää hankkia vielä yksi vähän hyllyjä tohon noin, niin tota, se ei ole ihan vielä. Ja sitten mä odotan siskolta yksiä juttuja noihin tuoleihin, se lupas tehdä. Niin, mulla on semmosia tossa vielä. Mutta olohuoneeseen tulee vaihtuun toi laatikosta, kyllä se ei tuoleen toi, mutta mä katsoin sitä ensi vuonna sitä sitten, mutta tohon eteiseen tai tohon, niin siihen mä vielä hankin nyt joulukuussa jotain pientä. Mut joo. Eipä mulla muuta tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, kun katsoit videon ja nähdään huomenna. Moi moi!